Raikuvan joulukalenteri. Luukku numero 18. Oli mulla semmonen joo. Oli mulla semmonen joskus. Me kaikki taajuudet. Kaikki taajuudet. Raikuvan tuu kyytiin. Juu. Oh, oi! Hyppää kyytiin vaan! Vitsi kun mullakin jos mopeili oikeesti. Joo, Raikuoto kyytiin, mennään etsiä sulla mopoista. Perkele! Mä tiiä se... Teillä on mopo, mutta mulla ei oo. Ai, jos kyllä muu. Ai, ei Jonnella ei soo täällä vielä. Uu, tupla backflipi! Oi, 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 ai, ai kukaan, ai, niin, mä en oo siellä. Niin. Sinne mä jätin mun vanhan mopo, siellä on yksi. Sitten loppu bensa kesken. Ei ku enpäs tiiä, että onko täällä mopoa. On täällä. Mä jätin oman mopon tänne. Hei tossa on raikuva mopo, ota tää mun mopo. Noniin. No, tää. Ah. Tässä on vaan vähän bensaa. Pyrkele! Tää menee taakse. Onko me raikuva? Miten mä? Ei! Tää pakosta. Pyrkele, räjähti. Vittu. Mä enitin ottaa toi tanki. Tai toi pitsi letku, mutta ku... Aa, on toi toinen, joo. Ai, onks sille rakentava mopo? Nyt raja jälkeen mopo. Niin, miten bensaa nää siis niinku... Joo, tää on vähän rikki tämä mun mopo, kun mä räjäytin melkein tän. Kuinka paljon tää niinku menee? Niinku, tai niinku kuluttaa tää. Mulla on nyt joku puolet tankki, kun mä... Mulla oli vähän mä oon mennyt. Mutta kun me, eikö raikua niin, että tuli se glitsi, kun mä ajoin tota sillä mopolla, niin siitä on ollut peli. Oi saatana. Elää nyt tuhoa saatana. Oi vittu, täällä panee katkot täällä aina. Nyt jo kipinä käy. No vittu, älä nyt ajaa mun päätä, mä etän räjähtää ihan kyllä oikein. Mullakin räjähtää. Joo, ja mullakin räjähtää kohta. Mä käyn kyllä etsiä jostakin semmosen sumisia, niin saa ne rivoittaa jotain vähän. Onko ennen niitä hitsipillejä? Oi pirkele! Sieltii, jee kiva, ja hiili. Perhana, kun mä löydät tuolta mistään bensakanistaria. Enkö ajan tarvitse on räjäyttänyt tää? Eipä oo täälläkään. No niin ja nyt et... Voi vitsi tuon räjähtänyt toi pisti bensaa. Vitsi ei pysty tankkaamaan. Mä en täällä tankkaamassa, kun mulla on bensa aivan... Perkulee. Kuka on saatana, että mä oon räjäyttänyt? Kuka on mä oon räjäyttänyt? Ai se on toi, ai minkä bensaa. Tämän täällä. Joku minä valinnassa ajoin siihen. No joo, ja sitten mä ajoin sen bensa-asemaan, niin sekin on räjähtänyt se. Se oli, täällä on bensa-asema, joka on ehdi. Se oli varmaan minun räjäyttämäni. Tuhannen metrin päässä on se. Mä menen sinne seuraavaksi, mä käyn tässä väliin. Joo, mä pysäyn sitten tän. 1800 metriä sinne bensa-asemalle, minne mä menen. Joo, en mä varmaan bensariin. Mä menen sinne, että mä menen tässä lähellä. Tässä on yksi bensa-asema. Mä käyn tässä. Toivottavasti se ei muuten räjähtänyt. Joo, se on muuten räjähtänyt varmaan, kun mä aion... Ei perkelee. Joo, ei se on räjähtänyt. Ei joo, tää on puolet jäljellä. Onko tuolla jotakin? Eikö niin varmaan... Raikuva, mä käyn äkkiä tankkaa tän mun mopo ja mä tuun hakee sut ja mä vien sen tonne mopolle, mistä mä löysin tuolta. Joo. Raiku, oppa kyyti, mä menen tuohon. Eikö hetken, onko se bensa-tankki tässä takana? Oh, mä menen sinne. Ui jumaa. Loppuu bensa justiinsa. Tupla volvi bensa äsken. Onpa hyvä peli, onpa hyvä peli. Onpa hyvä peli. No joo. Meinaa peli. Nyt mä mennään hakemaan sulle vihreä tätä mopoa. Siinä. Aa. Mä oon pakko käydä tankilla, mulla loppuu bensa, mulla on 20. Joo, nyt tuli oikein pro kuulle. Nyt oikein sanoo. Ei, no mutta varmaan pääsit kuulemaan. Hei, tässäkin on jäätä vielä. Mutta... Mun pitää käyttää pelkää, eikä mä kerkiäisin. Mistä oli joku rakennus tai missä on toi vitsin kello? No nyt mulla loppuu bensa, voi vitsi. Se on Tilt Tower se kello. Kannattaa äkkiä kerrottiin tankkaan. Mistä on lähi bensaa sen? No niin, nyt se sammu tähän.
Kiva. Missä te olette? Oh, täällä oli tää toinen mopo. Mä otin tää mun mopo otti vähän damakee, niin mun tota, mun pitää vaihtaa mopo. Oi vitsi! Tipuin niskoilta, oi vitsi mä vähän. Loppuu just penta. Mä usin oikeestaan tankana, ei! Ei! Miksi? Miksi? Vahinko! Se oli vahinko! Ei vittu! Se oli vahinko! Se ei ollu ainoa bensa-asema. Tuolla on ainoa bensa-asema. Miksi aina käy näin? Älä sun! Aina! Mä en tee meidän täällä limppaa autolla. No. Onko täällä bensatankkeja? Vitsi loppuu bensa, voi vitsi! Mä oon varmaan aina. Ei! Voi vitsi, tossa on sun bensa, se mä loppuu just siinä vaiheessa bensakin. No jaa, mulla loppu bensa vai bensa? Mulla on just loppu, kun mä pääsin tähän bensa-asemalle, niin mulla on just loppu. Mä tiedän, missä on mopo. Mä tiedän, missä on mopo. Kyllä mäkin tiedän, missä on mopo. Mä menin sinne. No, sano sen paikan nimi. En mä sano, että ei pitää mennä sinne. Ei, sano, missä oi. Suurin piirtein se on mopissa. Mä ehdin tähän bensa-asemalle. Mun mopo on jossakin tuolla ihan lähellä. Just siinä kohta mulla loppu bensa. No ei, se ei oo talvinen alue. Niin, just siinä loppu bensa. Että kun mua niin naurattaa, miksi mä aina epäonnistun tästä tankkaamisessa? No perkele, kus kusii, siis täällä yhtään kohtaa. No joo. Joka päivä aina uusi video, jouluaattoon asti.